Hello, hello! Tänään vieraana, niin kuin itse, ehkä etukäteen ainakin ajattelen, Suomen ainoa oikeistolainen, voiko sanoa poliitikko suoraan sanottuna, Petri Roininen, tervetuloa Korjausliikkeestä. Kiitos kovasti. Ja mä sanon tämän sen takia, koska siis mähän olen sanonut, että kokoomus esimerkiksi, niin ei se ole mikään oikeistolainen puolue, vaan se on ainoastaan Suomen vasemmistopuolueista kaikkein oikeimmalla. Mun mielestä se on ihan niin kuin hyvä luonnehdinta. Mä joskus sanonut sillä tavoin, että jos me ajatellaan tällaista globaalista tämmöistä politiikan kirjoa, täällä ollaan vasemmalla, täällä oikealla, niin meidän niin kuin suuri osa meidän puolueista pelaa tässä niin kuin tämmöisiä pieniä nyanssieroja, ja sen takia me on joskus sanottu, että kaikki demareita, ja me haetaan sitten täältä niin kuin vähän oikeammalta suunnalta sitä ratkaisua. No näin se on siis. Jos katso, tätähän mä oon joskus sanonut, että Petteri Orpo esimerkiksi, ainakin vielä jokin aika sitten, niin puhui yhteisen kakun kasvattamisesta. Ja mä rupesin miettimään, että jos oikeistopoliitikko haluaa kasvattaa yhteistä kakkua, niin mitä sinne vasemmistolle sitten jää enää jäljelle? Ja joo, tämä on hyvä kysymys, että mihin me tarvitaan vasemmistoa, jos meidän niin kuin tunnuksellinen oikeisto hoitaa niiden hommat, mutta niin kuin vakavasti. Tämä kysymys tulee monessa paikassa. Tämä tulee esimerkiksi siinä, että kokoomus saattaa esittää, että Suomeen tarvitaan niin kuin X10 tai 100 000 uutta yrittäjää, kun mun mielestä välttämättä sitä ei tarvita, vaan tarvittaisiin paremmat olosuhteet nykyisille yrittäjille. Niin, ensin. Kyllä. Joo, ja nythän sen verran vielä peruutan tähän Petteri Orpon lausuntoon, että sitä on monesti mullekin sanottu, että okei, mutta ei Petteri Orpo tarkoita yhteisellä kakulla mitään yhteistä veropottia, vaan hän tarkoittaa bruttokansantuotteen kasvamista kokonaisuudessaan. Mutta se on vielä vaarallisempaa, hän ajattelee, että bruttokansantuote on yhteistä. Että no, niin kuin se kaikki on yritysten tuotteita. Tässä on just niin kuin se harha, että me, niin kuin, me ei ymmärretä, että on julkinen talous ja sitten on kansantalous. Ja kansantaloutta kasvattaa ne tahot, jotka harjoittaa yritystoimintaa, ottaa riskejä ja kasvattaa. Ja sitten jos me ilmoitetaan sillä tavoin, että yhteisen kakun kasvattamisella tämä homma hoidetaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että julkinen talous ikään kuin vaan ottaa sieltä enemmän. Enemmän. Vaan hallituksen ja politiikan pitäisi pitää huolta siitä, että tämä julkinen talous on kunnossa sillä tavoin niin kuin paljon nykyistä pienempi, jotta se kansantalous voi kasvaa, että ihmiset ja yrittäjät ja yritykset voi ottaa sitä riskiä ja kasvattaa sitä. Joo, mä sanoisin, voisin antaa tämän Petteri Orpolle vinkiksi, mutta mä annan nyt Korjausliikkeelle tämän vinkiksi, okay. Että sen sijaan, että kasvatetaan yhteistä pottia tai valtion kassaa, mitä ikinä verotuottoa, niin se pitäisi mennä niin päin, että kasvatetaan, maksimoidaan kansalaisten nettotulot ja varallisuus. Joo. Ja sitten valtiolle jää mitä jää. No joo, tämä on varmasti just se, että me ollaan niin kuin nettovarallisuudella, me ollaan niin kuin Itä-Euroopan sarjassa niin sanotusti niin kuin hyvin tunnetaan. Ja jos me asetettaisiin se tavoitteeksi, niin varmaan sitten me rakennettaisiin hyvinkin erilainen tämmöinen niin kuin hyvinvointiyhteiskunta kuin mitä se nyt on. Ja tässä niin kuin tulee myös se meidän, meillä on tämmöinen niin kuin tunnuslause, joka sanoo, että enemmän elämää, vähemmän verovaltiota ja ihminen keskiö, ja se on itse asiassa just tätä, että ihmisten hyvinvoinnin maksimointia. Meillä on niinku rahat on valtiolla ja ihmiset on vähävaraisia, ja se voisi olla myös toistepäin. Niinpä. No mutta tässä tulee tietysti aina, näähän on helppo sanoa tässä näin, että maksimoidaan ihmisten nettovarallisuus ja kaikkea muuta, kuulostaa tosi hyvältä, mutta kuitenkin sitten viime kädessä tullaan tämmöisiin ikään kuin ihan oikeisiin konkreettisiin kysymyksiin, että jos me se tehdään, niin se on aina jostakin pois. Valtion tehtävistä pois tai julkisen sektorin tehtävistä pois. Niin lähdetään tämmöisestä, mä otan tämmöinen filosofisemman tason kysymys tähän, että mitkä on sun mielestä valtion perustehtävät, jotka sillä täytyy olla kaikissa tilanteissa? Joo, no valtiolla pitää olla kaikissa tilanteissa tietysti niin kuin turvallisuus ensimmäisenä. Sen pitää niin kuin turvata rajat ja sitten sen pitää turvata kansalaisten turvallisuus sisäisesti. Ne on niin kuin väistämättömiä. Sitten sen pitää niin kuin, tiettyyn määrään vastata esimerkiksi koulutuksesta. Mutta tämä on nyt kyllä heti keskeytänyt, niin mihin määrään saakka se? No siis periaatteessa niin Suomen kaltaisessa maassa, niin mä en niin kuin pidä ihan huonona ajatusta siitä, että meillä on tämmöinen niin kuin kohtuu pitkälle tuettu koulutus jopa niin kuin korkeakouluun myöten. Se on luonut tähän niin kuin tämmöistä sosiaalista dynamiikkaa tähän maahan paljon, ja se on silloin niin kuin tietyt niin kuin vahvuudet.
Eli sä pitäisit maksuttoman koulutuksen, peruskoulutuksen plus vielä ammatillisen ja sitten toisen asteen koulutuksen. Kyllä mä aika pitkälle sitä niin ajattelisin. Ehkä niin kuin, toki niin kuin sävyeroja on, mutta niin kuin, en niin kuin välttämättä tässä hetkessä tekisi esimerkiksi niin kuin sanotaan, että no, meillä on kaksikulttuurinen koti, mun poika on opiskellut Japanissa välillä, ja mä tiedän, niin kuin, minkä hintaisia oikeasti esimerkiksi lukiot, saati yliopistot, ovat. Me unohdetaan paljon se. Maksaa siellä. No siis hyvä lukio saattaa maksaa 15 tonnia vuodessa. 15 tonnia vuodessa lukio, hyvä lukio, huippulukio. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että se on erittäin selektiivinen se systeemi. Ja se voi olla tämmöisessä pienessä maassa, se, yksi meidän vahvuus on se, että me on saatu niin kuin kaikkien kyvykkyydet peliin, niin sitä mä niin kuin pidän arvossa kyllä. Tästä täytyy antaa vasemmistolle tunnustusta, koska se on heidän ajamansa asia. Se on pitkälle heidän ajamansa asia, se on myös ollut ihan niin kuin kohtuu toimiva, mutta sitä pitää tietysti arvioida koko ajan. Joo, okei, eli nyt sitten valtiolle on tässä vaiheessa lapettu sinne niiden tehtäviin armeija, poliisi ja koulutus. Kyllä. Sitten taas niin kuin esimerkiksi tämä kriittinen, no, jos otetaan ajankohtaisesta ilmiöstä kiinni, niin tietty kriittinen niin kuin infrastruktuuri voi olla valtion omistuksessa. Me nyt niin kuin todistetaan tämmöisessä tilanteessa sitä, mitä se tarkoittaa, kun se Fortum Uniper-tilanteessa ei ole. Mutta sitten taas niin kuin tässä yritystoiminnassa, niin valtion ja julkisen rooliin ei kuulu se, että kunnilla on 2100 yhtiötä, jotka tekee ruokaa, siivoo, lakasee pihoja. Me on niin kuin yksityistetty väärät asiat ja pidetty julkisella väärät asiat. Eli siellä on niin kuin kymmenien miljardien eurojen sellainen sisäinen julkinen markkina, joka pitäisi nopeasti yksityistää. Liikevaihto. Liikevaihdoltaan. Siihen liittyy nämä in-house-yhtiöt ja sitten nämä, niin kuin, mitä mä äsken luettelin, että kuntien omistamia isoja yhtiöitä. Samoin yritystuessa, meillä on varmaan 5 miljardin yritystuet tässä maassa, niistä yritystuista TEMin, työ- ja elinkeinoministeriön oman selvityksen mukaan, niin 10% on sellaisia, jotka niin kuin primääristi pyrkii uudistamaan jotain, ja 90% pitää yllä tätä olemassa olevaa, jolloin on ilmeistä, että sieltä niin kuin pystyttäisiin myös katsomaan hyvin paljon. Mä olen joskus ehdottanutkin semmoista, että jos me niin kuin karsittaisiin oikein kovalla kädellä yritystukia, niin me voitaisiin luopua yhteisöverosta. No, niin, mutta muistatko, kun Mauri Pekkarinen muistaakseni veti tätä yritystukityöryhmää aikoinaan, ja ne mietti kuukausi kaupalla, että mistä karsitaan, ja lopulta ne sai 0 euroa karsittaa. Joo, tiedätkö, mä olin kuultavana silloin, siitä on joku 5 vuotta aikaa, mä olin kuultavana siinä työryhmässä, ja siis Maurihan on terhakka ja vahva poliitikko ja osaava, ja se keskustelu meni sitten Mauri ja mun väliseen keskusteluun siitä, kun mä ajoin sitä ajatusta, että nämä tuet pitää oikeasti leikata, ja sitten taas vastaavasti yhtiöveroa supistaa, ja no sittenhän siinä käy sillä tavoin, vaikka se oli parlamentaarinen työryhmä, niin jokaisella sektorilla on omat edunvalvojat, ja se ei niin kuin tahdo millään onnistua, mutta se on tämä oire tässä ikään kuin sosiaalidemokraattisessa hyvinvointiyhteiskunnassa tai verovaltiossa, että mitään ei saa niin kuin poistettua, mutta aina tulee vaan lisää, ja sen takia meillä tänään on sitten tilanne, jossa meillä on yhdet maailman korkeimmista veroista ja siitä huolimatta valtavat alijäämät. Niin. No okei, mutta jatkan vielä kuitenkin tätä. Nyt siellä valtion hoidettavissa asioissa on poliisi, armeija, koulutus. Entä sitten terveydenhuolto? No terveydenhuollon osalta mä näkisin niin, että ensinnäkin tämä sote kaatuu omaan mahdottomuuteensa. Me ollaan ensi talvella niin sellaisessa tilanteessa, jossa meillä on toiminnallinen ja taloudellinen kriisi. Me tiedetään jo nyt, että siellä on, vaikka sinne on niin kuin lapattu niin kuin päätöksen jälkeen tähän hyvinvointialueelle miljarditolkulla lisää rahaa, siellä on 1,5 miljardin vaje siitä huolimatta. No, mä ajattelin sitä sillä tavalla, että se pitäisi jakaa sillä kahteen, että meillä pitäisi olla tässä niin kuin perusterveydenhuollossa ihan niin kuin monessa länsimaassa sellaiset niin kuin yrittäjäperusteiset lääkärit, joissa käytäisiin. Se sitten voidaan... Yksityisiä lääkäreitä, jonne mennään, kun on flunssa tai polvikipeä tai jotain. Ja niitä on paljon, ne on ammattiharjoittajia, ja se rakenne voidaan toteuttaa sitten vaikka pakollisella vakuutuksella tai jollain muulla keinolla. Mutta se
toimii Tallinnassa, se toimii Tokiossa, se toimii missä tahansa. Ja siihen sisältyy se mahdollisuus, että hyvät pärjää, huonot karsiutuu, ihmiset saa hyvää palvelua, ja se on äärimmäisen kustannustehokas. Mutta valtio maksaa tämän, eikö niin? Valtio maksaa siitä niin kuin suurimman osan. Niin. Mutta se on äärimmäisen tehokas sen takia, koska se kohdistaa koko sen resurssin siihen hoitohenkilöstöön. Eli tekisit sä näin, että sä järjestäisit terveydenhuollon, että yksityiset tuottaa kaiken ja valtiosta vaan ostaa sieltä. Yksityiset tuottaa tämän perusterveydenhuollon. Me on esitetty tällaista yrittäjäpohjaista perhelääkärimallia viime vuosi sitten. Ja se on siis suora kopio Tallinnasta, Virosta tai vaikka Tokiosta tai Keski-Euroopasta. Ei mennä terveyskeskukseen, vaan mennään lääkäriin. Niin. Ja sitten missä ne toimii ne lääkärit? Onko ne voi toimia vaikka jonkun talon kivijalassa tai niin. Toimiston kolmannessa kerroksessa. Heillä on omat tilat siellä, missä he toimii. He on siis niin kuin pienyrittäjiä. Mm. Ja semmoisina niin kuin tekevät varmasti parhaansa pitääkseen asiakkaansa tyytyväisenä ja terveinä. Mutta ota keskeytä taas heti. Eikö tämä johtaisi aika nopeasti siihen, että yksi rupeaa menestymään, se ostaa toisen, se rakentaa itselleen imperiumin. Nyt siellä onkin mehiläinen nyt, eikä mitään yksityisiä. Jos se johtaa siihen, niin sekin on parempi kuin se, että valtio rakentaa sen imperiumin. Mutta siis sitähän voidaan niin kuin pitää myös tämmöisenä. Se vahvuus onhan siinä juuri se, niin kuin se ammatinharjoittaja yrittäjä. Ja se rakenne voidaan tehdä esimerkiksi niin kuin on vaikka Virossa, että sulla on niin kuin vastuulas X 1000 potilasta tai perhettä, ja sitten sä saat kompensaation siitä, ja mitä paremmin sä pidät heidät terveenä, niin sitä vähemmän sulla on hommia, ja sitä kannattavampaa se on, mutta se on se tietty määrä. Sillähän se saadaan pysymään myös niin kuin tarvittaisiin pienyrittäjäpohjaisena. En mä sinänsä niin kuin vierasta sitäkään, etteikö heitä voisi sit olla useampi vierekkäin tai heillä voisi olla isompi, mutta olennaista on se, että se toimii silloin valinnanvapauden, markkinatalouden ja tämmöisen niin kuin terveen yrittäjyyden kautta. Se perusterveydenhoito, joka on kuitenkin niin kuin 90-prosenttisesti vaikkapa nuhakuumeen hoitamista, kyllä. Jos mä pelkistän. Mutta sitten taas tämä erikoissairaanhoito, niin kyllä se yliopistollisten keskussairaaloiden ympärille rakennettu verkosto on oikein hyvä. Joo, eli se menisi nyt näin siis tässä, jos tiivistän tämän vielä, niin perusterveydenhuollon toteuttaa yksityiset elinkeinonharjoittajat tai firmat, valtio kustantaa sitä ehkä suurimman osan kansalaisille, ja sitten erikoissairaanhoito, niin se menee valtion piikki kokonaan. Se menee valtion piikki, se jaetaan niin kuin tavallaan kahteen. Mä en niin kuin usko tähän niin kuin keskusteluun siitä, että tämä integraatio tässä jotakin, niin kuin, tämähän on yksi sote-uudistuksen argumentteja oli, että tämä integraatio oli jotenkin tärkeä. Ja niin kuin, mietitään nyt, mitä yhteistä on 10-vuotiaan tytön nuhakuumeella ja hänen isoisänsä lonkkaleikkauksella? Ei mitään. Mikä se integraatio-idea? Integraation idea oli se juuri tässä sotessa, että saadaan niin kuin nämä hoitoketjut ja saadaan koko tämä kuvio toimimaan. Ja silloinhan me niin kuin tehdään sitä, että siis suurin osa meistä tarvitsee aina silloin tällöin jonkun palvelun. Että eihän me olla semmoisia niin kuin sote-palveluiden heavy usereita suurin osa meistä. Mutta sitten on niitä, jotka on. Nyt tätä rakennetaan, tätä integraatiota, niin kuin semmoisen porukan niin kuin ehdoilla, kun se pitäisi rakentaa niin sanotusti massoille. Ja silloin me tultaisiin just siihen, että perusterveydenhoito, kevyt, tehokas organisaatio ja erikoissairaanhoito sitten niin kuin omissa erikoisyksiköissään. Ja sen takia niin kuin, tietysti niin kuin nyt on tämä sote saatu tässä rakennettua, niin se törmää väistämättä niin kuin ongelmiin heti, kun se aloittaa. Ja erittäin tulee jossain vaiheessa kysymys se, että ei ainoastaan sitä, että miten sitä parannetaan, vaan miten se rakenteellisesti niin kuin puretaan toisenlaiseksi. Samalla myös sote aiheuttaa sen, että kunnat on seuraavaksi ongelmissa. Että kunnilta lähtee niin kuin suurin osa heidän budjetistaan pois, mutta sinne jää kaikki ne rakenteet. Niin kuin organisaatiorakenteet, hallintorakenteet, fyysiset kiinteistörakenteet, velkarakenteet, kaikki. Siellä meillä on kohta 150 kriisikuntaa ja se on osa tämän soten seurausta. Okei, selvä. No niin, nyt meillä on siis siellä poliisi, armeija, koulutus,
ja terveydenhuolto, siis erikois... No itse asiassa koko terveydenhuoltohan menee valtion piikkiin tavallaan, että ainoastaan ne tuottaa sitten... Tavallaan, mutta ei missään tapauksessa niin kuin palvelun tuottajana niin kuin nyt. Ei, mutta ostajana sitten, joo. Ja no mitä, tuleeko sinne vielä jotain muuta tänne valtiokoriin? No sitten sinne tulee tietysti niin kuin erilaista niin kuin ulkopolitiikkaa ja muuta, mutta nämä on niin kuin kansalaisen kannalta niitä perustoimintoja. Joo. No mitä sieltä siis sitten toisaan sanoen jää pois, mitä siellä tällä hetkellä on? No nyt jos katsotaan, niin tämä tästä perusterveydenhuollosta keskusteltiin, se jää pois. No sitten mainitsin myös nämä 2100 kuntayhtiötä, jotka tekee erilaista liiketoimintaa, periaatteessa niin kuin tärkeitä, mutta ei strategista, siivousta, kiinteistöhuoltoa ja niin edelleen. Sitten sieltä jää niin kuin aika iso osa yritystuista pois. Sitten sieltä mennään tähän asumisen kenttään, niin nyt Suomessa on muistaakseni joku 2800 asuntoa ja niistä 800 000 on vuokra-asuntoja. Ja vuokra-asunnoista melkein puolet on tämmöisiä niin kuin valtion korkotukemia asuntoja. Sano vielä luvut uudestaan, eli paljon oli? Muistaakseni noin 2,8 miljoonaa asuntoa. Ja, niistä 800 000 vuokra-asuntoja ja tästä vuokra-asuntomäärästä noin vajaa puolet, 350 000 on sitten näitä valtion korkotukemia vuokra-asuntoja. Ja siellä on niin kuin ihan valtavasti rahaa kiinni ja jatkuvaa niin kuin tukirahaa. Onko tämä siis asumistuki tämä muoto? Tämä muoto on siis tämä on niin kuin nämä valtion korkotukemat asuntotuotannot, joilla tuetaan niitä tahoja, jotka rakennuttaa ja omistaa asuntoja. Ja sitten sen lisäksi on, tuetaan niitä ihmisiä, jotka asuu. Mm. Se on se asumistuki, 2,3 miljardia, mistä puhutaan. Mutta tämä potti, missä tuetaan näitä omistajia, jotka on siis kuntien omistamia yhtiöitä tai muita yleishyödyllisiä, niin siellähän on niinku rahaa kiinni paljon enemmän, että siellä on kymmeniä miljardeja. Ja niin kuin mun ajattelussa, niin mä ymmärrän sen, että tämä rakenne on syntynyt 70-luvulla, jolloin ei ole ollut pääomia. Ainoastaan niin kuin kunnat ja valtio on pystynyt niin kuin allokoimaan niin suuria pääomia, joilla on pystytty rakentamaan vaikkapa pääkaupunkiseudun lähiöt. Mm. Ja tänään on taas toinen, sitä pääomaa on paljon, niin me voitaisiin ihan hyvin tehdä niin, että me alettaisiin niin kuin pudottelemaan sitä, vapauttaa sitä pääomaa sieltä niin kuin julkisen systeemin puolella kiertävästä rahasta, tästä omistajien tukemisesta, tekemään siitä markkinaehtoista ja sitten kääntää sitä rahaa ihmisten tukemiseen silloin, kun he tarvitsevat sitä. Asumistuki, siitä on tullut niin kuin pysyvä instrumentti, sitä ei ole koskaan semmoiseksi tarkoitettu, vaan väliaikaiseksi, mutta niin kuin tämä pointti, kun mennään näitä lohkoja läpi tässä, niin täältä asumisen sektorilta, niin tätä järjestelmää perkaamalla ja purkamalla, niin pystyisi irrottamaan paljonkin varoja. Joo. No entä sitten kirjasto, kulttuuri, kaikki mitä kuuluu kulttuuriin, siis ihan läpikentän, tarkoitan nyt elokuva, teatteri, siellä menee tukia jonkun verran, Yle kuuluu kulttuurikenttään tavallaan, ja sitten urheilu, niin mitä tehdään näille? Mähän on urheilumies henkeä jo vereen ja näin. Mä en niin kuin nyt ehkä niin kuin, varmaan siinä on monenlaista tekemistä, mutta mä en niin kuin näe niin kuin tätä sektoria nyt tässä kaikkein isoimpana. Nämä äsken mainitut, me äkkiä kerätään näitä terveydenhuollon kunnallisen yritystoiminnan, soten, yritystukien, asumisen sektoreilta, me voidaan hyvin nopeasti kerätä sieltä niin kuin joka vuosi miljardeja säästettävää ja sitä vastaan verojen vähentämistä ja luoda sellainen positiivinen kehä siitä, aloittaa niistä. Ylipäänsä muutenkin mun mielestä niin tämä keskustelu vaan siitä, että jostain niin kuin juustohöylällä leikataan, ei ole niin kuin aina ihan paras mahdollinen, koska me unohdetaan, siellä on yksi tärkeä asia ja tase. Mä itse asiassa puhuin äsken aika paljon just siitä, että mitä omistetaan. Ja nyt jos ajatellaan sitä puolta, niin asumisesta mä puhuin ja siellä on kymmeniä miljardeja, kunnalliset yhtiöt siellä on miljardeja ja sitten on nämä valtion yhtiöt, siellä on miljardia. Eli valtion raha onkin niin omistuksissa. Valtio on liian iso tase. Joo, mä laskin, että pelkästään siis valtiolla ja sitten kunnilla. Mä laskin, että pelkästään Helsingin kaupunki omistaa asuntoja noin 10 miljardia. Mutta onhan siinä pääoman tuotto myöskin silloin, että tulee se vuokratuotto. Me ei tiedetä, niin? Kukaan ei tiedä sitä, että minkä verran tulee. Varmaan tulee, ihmiset maksaa vuokria ja sitten niitä talojen ylläpitäminen maksaa jotain.
Ja mä oon joskus ollut yhden Helsingin kaupungin tällaisen vuokrataloyhtiön hallituksessa ja ensimmäisessä palaverissa niin kuin huomasin, että yhtiö ei oikein tiedä, että onko se kannattava vai ei ole kannattava, ja sitten myös se vuokran määräytymisperusteet oli hyvin niin kuin erikoiset. Ne vuokrat oli suunnilleen samaa tasoa, oli sitten niin kuin keskusta tai laitakaupunkiasunto kyseessä, mutta se ilmeisesti toimi hyvin siinä IT-järjestelmässä sitten näin. Eli tavallaan se tase pitäisi niin sanotusti perata, että mitä julkinen omistaa, koska sinne on kertynyt ihan valtava tase, valtava omaisuusmassa, ja sitä pitäisi alkaa purkaan sieltä ja käyttää niitä rahoja sitten palveluihin, lainojen lyhentämiseen, elinvoiman parantamiseen. Muistaakseni Yhdysvalloissa on, se ei ole ihan absoluuttisesti näin, mutta pääperiaate on se, että valtio ei omista mitään. Eli esimerkiksi hallintorakennukset, niin ne vuokraa niitä siksi, että ajatuksena on, että jos valtio omistaa jotain, se häiritsee markkinaa, joo, kiinteistömarkkinaa. Kyllä siellä ei se ihan absoluuttisesti, joo, mene näin, kun ne omistaa jotain, mutta se lähtökohta on se, että ei omistettaisi kovin paljon. Joo, se on niin kuin se toinen pää, ja meillä taas on niin kuin tosi paljon tämä toinen pää. Niin kuin mä sanoin, että Helsingin kaupungin asunnot pelkästään 10 miljardia. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin vaikka Helsingin kaupunki niin kuin omistaa niin kuin toimitilakiinteistöjä, joita se ei itse enää käytä, niin enemmän kuin isot kiinteistösijoitusyhtiöt. Niin. Helsingin kaupunki on yksi niin kuin Suomen suurimmista kiinteistösijoituksista. No musta on aika selvää, että se menee näin, koska jos Suomessa on, mä olen joskus ajatellut sen näin, että Suomessa on, oliko se nyt näin, että Suomi verottaa enemmän kuin 97% maailman valtioista? No mä oon joskus sanonut 98. Varmaankin, mutta jo 98 tällaista. Eli ja kokonaisveroasteella ollaan ehdottomasti top 10, varmaan korkeammalla, top 6 jossain sellaisessa. Ja siitä huolimatta nämä hoitojonot, hammashoitoon kestää 1,5 vuotta ja poliiseja ei ole riittävästi ja koulun luokat paisuu ja muuta, niin jonnekinhan se raha menee silloin. Tämä on se mysteeri. Tämä on se mysteeri, että jos meillä on niinku tämmöisen OECD-maan keskiarvoon nähden, me verotetaan 20 miljardia enemmän per vuosi. Se on siis 14 000 euroa per nelihenkinen perhe per vuosi. 14 tonnia. Se on siis niinku pienen perheauton hinta per vuosi. Kyllä. Ja sitten meillä on tämä alijäämä ja sitten meillä on nämä jonot. Niin kuin, where is the money? ja se on näissä rakenteissa. Siis kyllä. Tässä on paljon keskusteltu. Niin se on näissä niin kuin fyysisissä rakenteissa, yritysrakenteissa ja hallintorakenteissa. Mutta oltaisiin, että mä palaan vielä tähän valtiohommaan. Eli nyt meillä oli siellä siis, mä käyn kerran läpi sen vielä. Joo. Eli siellä on poliisi, armeija, koulutus, terveydenhuolto, mutta siellä on myös sitten kulttuuri ja urheilu. Ja niin poispäin. Nyt tämä rupeaa vaikuttaa siltä, että sä et ole kauhean oikealla, vaan itse asiassa sosiaalidemokraatti. Ei. Mähän olen tässä kohta 10 miljardia näitä leikkauksia tehnyt. Siis Suomessahan on hirveän helppo olla niin kuin oikeistolainen. Tässä on spektri, ja spektri on tässä, ja kaikki on täällä, ja jos mä sanoin, että mä oon tässä vähän niin kuin tämmöinen keskieurooppalaista OECD-keskiarvoa edustan, niin muahan pidetään oikeistolaisena. Kyllä, kyllä. Sä oot laita oikeistossa. Nämä on taas niin kuin laita vasemmistossa. Niin on, mä oon tässä näin keskellä. Mutta ei toi siis sinänsä, jos katsotaan vaikka, mennään tuonne Yhdysvaltojen, niin sehän ei ole kaksipuoluejärjestelmä, vaan siellä on itse asiassa muitakin puolueita. Yksi siellä on, se on liberaali, vai onko libertaaripuolue, vai mikähän siellä on, joka siis on oikeasti oikeistolainen. Että nehän yksityistäisi ihan kaiken suurin piirtein. Että poliisikin voitaisiin yksityistää, vankilathan siellä on yksityistetty. Ne vapauttaisi myös kaikenlaista, jos mennään, no oikeastaan mä voisinkin kysyä sulta tämmöisen filosofisemman tason kysymyksiä vapauttamisesta. Eli sanotaan vaikka tämmöisiä ammatteja, tai päihteet, prostituutio ja tällaiset, niin pitääkö niiden, eikö se ole yksilönvapauskysymys? Jos ajatellaan, mä puhun niin kuin arvopuolesta, että mikä kuuluu valtiolle, mitä se saa kontrolloida yksityisen ihmisen elämässä? Joo, no siis mä ajattelin sitä sillä tavoin, että nyt valtio kontrolloi liian paljon. Meidän niin kuin elinkeinovapaus on liian rajoitteinen. Me nähtiin se tietysti tässä korona-ilmiössä, mutta meillä on myös niin kuin valtava määrä äärimmäisen säänneltyjä toimialoja. Mm. Ja se niin kuin kiristyy koko ajan. Alkoholi? Alkoholi on niin kuin ilmeinen, joo. Ja sit jos meidän tähän toimialoihin, kun mä aloitin yrittäjänä, niin sillä toimialalla tarvittiin 2500 euroa minimiosakepääoma, yksi henkilö ja liikeidea. Nyt
13 vuotta myöhemmin. Ei riitä, 2000, ei riitä yksi henkilö, pitää olla 6 hyväksyttyä henkilöä. Sitten pitää olla toimilupa. Ja kaikki tämä tarkoittaa sitä, että rahaa pitää investoida ehkä 300-500 000 ennen kuin tämä pääsee. Tämä holding-yhtiö, mistä puhutaan, siis sijoitusyhtiö. Tämä on tämmöinen niin kuin kiinteistö- ja rahastoyhtiö. Joo. Ja tota, se on siis niin kuin henkilömäärällä 6-kertaistunut se kynnys ja rahamäärällä sitten 100-200-kertaistunut. Mikä on tietysti hirveän hyvä, jos sä oot mukana siinä liiketoiminnassa, niin sulle tulee vähän vallihautaa niin sanotusti siihen ympärille, mutta taas niin kuin talouden dynamiikan kannalta niin kuin äärimmäisen huono juttu, koska kilpailua rajoitetaan. No sitten taas, mitä tulee sitten niin kuin vaikkapa tähän huumepuoleen, niin mä oon kyllä niin kuin pikkasen konservatiivi. Et mä niin kuin pelkään vähän niin kuin niitä haittoja, mitä voi syntyä. Mutta niin kuin en ole niin kuin valtavan voimakas kannassani siinä niin kuin vaikkapa niin kuin näiden käyttöhuoneiden suhteen tai sellaisten ratkaisujen, että se on enemmän mietinnässä, mutta on niin kuin pikkasen varovainen sen kanssa. Niin mä ajattelen sitä lähinnä tällä tavalla, että sehän on, että jos mä ajattelen, että okei, että on kriminalisoitu vaikka nyt sitten heroinin käyttö, sillä perusteella, että heroinin käyttö johtaa usein sellaisiin ongelmiin, jotka sitten koituu yhteiskunnan kustannettavaksi, niin ne koituu yhteiskunnan kustannettavaksi siksi, että niitä, ne on päätetty kustantaa. Ei yhtä hyvin voitaisiin päättää toisin. Ei tietysti ihmiset pelastetaan hengenvaarasta. Se on eri asia vielä, kun käydä loputon määrä kaikkia muita vaiheita läpi, jossa syydetään rahaa sinne. Sitten yksi mieleen, mitä mä sitä kriminalisoinnissa mietin, niin kun sanotaan vaikka, että huumeiden käyttäjät sitten syyllistyy rikoksiin, niin ne ryöstää apteekkeja, ties mitä kaikkea, niin eihän siinä se ryöstäminen on kriminalisoitu. Joo. Se on ihmeellinen ajatus, että kriminalisoidaan jotkut asiat, jotka johtavat kenties rikollisuuteen. Joo, sitä voi ajatella näin myös. Sitten toinen näkökulma tietysti on sitten se, että luodaanko niinku edellytyksiä sille, että sellaiset ilmiöt voivat kasvaa ja sieltä välimaastosta se löytyy niinku aika aikaansa. Joo, siinä on tietysti sitten yksi kysymys, tai näyttö oikeastaan meillä on siitä, että tämä totaalikieltäminen ei selvästikään toimi, että ei se huumeiden käyttö ole mihinkään vähentynyt, sehän vaan lisääntyy koko ajan. Että no siis puhdas kielto ei ole toiminut edes kieltolain aikana niin kuin alkoholin suhteen, että se on semmoiset, ei ihmiset tekee niin kuin ihmiset tekee, niin, se on selviö. Mä kuuntelin Freakonomics, se on sellainen ekonomistien pyörittämä popularisoitua taloustiedettä taviksille, ja siinä haastateltiin, mä muistan, minkä yliopiston professori se oli taloustieteen Yhdysvalloista, ja siltä sitten kysyttiin, että jos sä saisit päättää, että miten järjestetään valtio, niin mitä sä teki? Siis käytännössä se yksityisti ihan kaiken, ja se vapautti kaiken, se vapautti huumeet, se vapautti ihan kaiken markkinoiden hoidettavaksi. Ajatus on sitten vaan se, että jos sä sählät itse, niin sä maksat sitten myöskin, tai vastaat omasta hölmöydestäsi, että jos haluat käyttää oman elämäsi, kuluttaa oman elämäsi käyttäen heroiinia, se on sinun oikeutesi, mutta sitten vastaat kaikista seurauksista myös. Ja hänen perusteensa oli tälle talouden dynamiikka, että tälle me saadaan talous tehokkaasti käyttöön. Jos prostituutio, tämä ihminen tienaa sillä elantonsa, niin sehän on mahtavaa. Sehän on yksityisyrittäjä silloin ja näin poispäin. Kyllä. Ja tietenkin niin, tämä on yhdysvaltalainen professori. Ja mä melkein veikkaisin, että jos tämä sama kaveri niin kuin aamulla heräisi Helsingissä ja kattelisi ympärille, niin se ajatteli, että jumalauta, että mä oon tullut Neuvostoliittoon, kun tällä, niin kuin, koska sä katsellut ympärille, että me ollaan niin kaukana siitä, että mehän paheksutaan jo nykyistä Yhdysvaltoja useasti keskustelussa niin siinä sen niin kuin talouden liberaaliuden suhteen. Ja sen takia mä oon niin ajatellut sillä, että meidän korjausliikkeen yksi tehtävä on ikään kuin talouspolitiikkaa ja politiikkaa muutenkin tuoda niin kuin, vähän niin kuin kalibroida sillä, että hei, että ne voi tehdä näinkin. Ja me ollaan selvästi käsittääkseni vaikkapa nyt kokoomuksesta ja perussuomalaisesta talouspolitiikasta niin kuin valtavasti oikealla. Että pelkästään viime vuoden vaihtoehtobudjetti, mitä me tehtiin, niin tervehdytti julkista taloutta enemmän kuin kokoomus ja perussuomalaiset yhteensä. Joo. Joo, kyllä. Joo. Siis tässä on usein, siis Suomi on tosi vasemmistohegemoninen maa. Täällä ei vaan tajuta sitä, koska eletään kuin kalat vedessä siellä. Mutta siis tässähän on usein kysymys, jos
pysytään vielä tai mennään ja tätä sinne filosofisemmalle tasolle, niin sehän on ikään kuin vääntöä individualismin ja kollektivismin välillä. Ja tämä on loputon vääntö, jota koko ajan käydään yhteiskunnallisessa keskustelussa, että mitä vapauksia me voidaan antaa yksilölle, koska siitä koituu aina haittoa kollektiiville ja sitten tätä tasapainoa säädetään. Ja täällä ollaan aina valmiita tinkimään niistä yksilönvapauksista kollektiivin edun nimissä. Ja sitten taas Yhdysvalloissa se keikahtaa tosi harvoin sinne kollektiivin edun puolelle, koska se ajattelutapa on oikeistolaisempi siellä. Se näkyy kaikkella, se näkyy sananvapauskysymyksessä, taloudessa, ihan missä hyvänsä. Niin yksilön vapauksiin ja oikeuksiin ei kajota. Tässä kynnys on tosi tosi korkea. Joo. Jos jatketaan pikkasen tätä niin kuin filosofista pohdintaa tässä, niin mä oon niin kuin tosi viehättynyt tämän tanskalaisen sosiologi Esbjørn Andersenin ajattelusta siinä, että hän on tyypittänyt kolme tällaista vallitsevaa hyvinvointiyhteiskunnan niin kuin muotoa. Niistä ensimmäinen on tämä pohjoismainen hyvinvointimalli, sosiaalidemokraattinen malli, jossa siis vastuu hyvinvoinnista on yhteiskunnalla, julkisella valtiolla, ja jossa niin kuin sen seuraamuksena niin verot ja tulonsiirrot on korkeat. Mm. Ja sitten toisessa päässä on tämä angloamerikkalainen malli, jossa on sitten niin kuin tietysti pienet tulonsiirrot, pienet verot ja vastuu yksilöllä, ja sitten siinä välissä on tämä niin kuin keski-eurooppalainen, sitä voi sanoa myös perhekeskeiseksi malliksi. Nähdään vaikka Saksassa tai vaikkapa Japanissa tällainen malli, ehkä pisimmälle vietynä Japanissa, jossa niin kuin se menee ylisukupolvisesti se vastuu. Se ei niin kuin, yksilön vastuut ei niin kuin lävähdä yhteiskunnalle, vaan se perhe ja sitten seuraavat ja edelliset sukupolvet vastaa vähän myös toisestaan. Ja tavallaan niin kuin se, mitä me niin kuin halutaan ajaa, niin on tämä keski-eurooppalainen malli, tämä perhekeskeinen hyvinvointiyhteiskunta. Ja pelkästään niin kuin se, että me ajetaan tämä Suomi siihen, niin pyöreästi 20 miljardia vuodessa painaisi sekä veroja että tulonsiirtoja, julkisia menoja alaspäin, eli pienentäisi valtiota ja julkista taloutta. No onko se sitten paljon vai vähän? Siis valtion budjetti on joku, Suomen bruttokansantuote on 240-250 miljardia, 20 miljardia on siitä 8-9%. Valtion niin kuin, ja kuntien julkiset menot, ne on 40-45% tästä budjetista, toista 100 miljardia. Ei tämä niin karmea juttu olisi. Itse asiassa inflaatio korjattuna me pakitettaisiin johonkin, se että jos me tehtäisiin tämä 20 miljardin korjaus pitkässä juoksussa, niin me pakitettaisiin johonkin tuo inflaatio korjattuna johonkin vuoteen 2002. Oliko vuonna 2002 ihan karmeet olot. Niin. Oltiinko me jotain yltiö oikeistolla? Eli Suomi on liukunut vasemmalle siis. Suomi on liukunut vasemmalle ihan älyttömästi, ja tämä on niinku yksi sellainen, tiedän, että joku ei tykkää tästä, mutta tämä on yksi lempijutuista, että sen jälkeen vuonna 1987, kun kokoomuksen tämmöinen niinku oppositio taival päättyi ja astui hallitushegemoniaan, julkiset menot inflaatio korjattuna ovat joka ikinen päivä kasvaneet 5 miljoonaa euroa. Inflaatio korjattuna joka ikinen päivä, myös viikonloppuna. Ympäri 7 päivän viikossa painetaan, työn asialla. Kyllä, tämmösi. Siellä on joku ahkeroin uusia menoeriä. Joo. No niin, täällä hei, hyvä, kiitos Petri Ronen. Kysy vielä kuitenkin loppuun, ennen kuin lopetetaan, niin kun olet ymmärrät talouskuviossa näistä hyvin, niin tämä Uniper kautta Fortum sählääminen, mikä tässä nyt on, aika monille ja mullekin on epäselvää, että kuka siitä loppujen lopuksi nyt sitten on vastuussa? Että onko se tämä hallitus, onko se Fortumin hallitus vai onko se Sipilän hallitus vai kenties vielä sitäkin edellinen hallitus? Joo varmaan kaikki, mutta siis se, että siihen on lähdetty joskus, niin se on niin kuin oma tarinansa ja erilaisissa oloissa tehty. Nyt se, niin kuin tämän viimeisen vuoden aikana, niin mun mielestä tässä on muutama tärkeä asia. Ensimmäinen tärkeä asia on se, että tämä ratkaisu, mikä nyt on niin kuin syntymässä, niin näissä oloissa se on luultavasti parassa saavutettavissa oleva. On olennaista, että Fortum kytkeytyy irti siitä kaasuriskistä ja säilyy
hengissä, se on niin kuin olennaista. Ja toinen tärkeä on se, että se 8 miljardia, joka on lainapääomaa ja takauksia, että siitä pystytään saamaan takaisin mahdollisimman paljon. Tämä on äärimmäisen kallis torjuntavoitto. Mutta se kysymys, mikä on niin kuin puhumatta ja pohtimatta, niin se on juuri se viime tammikuun 8 miljardin sitoumus. Miksi? Koska se oli se, niin kuin se myllynkivi, mikä sitoi nämä kaksi yhtiötä kohtalollisesti yhteen. Ja sen, kun se oli tehty, niin sen jälkeen oli vaikea tehdä muita päätöksiä. Fortumin oma pääoma oli vuodenvaihteessa 13,7 miljardia ja sitten se antoi 8 miljardin osaomistamalleen tytäryhtiölle sitoumuksen. Ja 6 kuukaudessa oma pääoma melkein kokonaan leikkaantui. Kuinka tämä päätös 8 miljardista tehtiin. Oliko se politiikkaa vai liikkeenjohtoa? Olisiko siinä siis, onko tämän päätöksen ollut siunaamassa Tytti Tuppurainen? Mä haluaisin tietää sen. Se on se kysymys, mihin pitäisi nyt, niin kuin tämä pyykki pitäisi pestä sitä myöten, että me ymmärrettäisiin, onko se poliittinen vai liikkeenjohtoinen. No mutta kai nyt Tuppurainen siitä heräistä tietoinen on ollut, jos hän on omistajaohjausministeri. Hän ei vastannut siihen. Ei, mä tiedänkin, että hän ei siihen vastannut silloin, kun häntä kysyttiin monta kertaa siinä yhdessä tilaisuudessa sitä. Mutta se pitäisi kysyä. Se pitäisi niin kuin... No siis sanotaanko näin, että jos hän ei ollut tietoinen, niin hän on joka tapauksessa... Miksi et ollut tietoinen? Ja sitten voidaan jatkaa, että jos hän ei ollut tietoinen, niin jatkaisiko nykyinen hallitus? Jos hän ei ollut tietoinen vai? Niin, olisiko Fortumin hallituksella hänen luottamuksensa, jos hän ei olisi ollut tietoinen. Tässä on tämmöisiä kysymyksiä. Mutta kun tuosta mulle tulee semmoinen fiilis tuosta, kun se Tuppurainen kiemurtelee koko ajan irti, että mitä tuollaisella mitä tekee koko omistajaohjausministerillä, jos ei sulla kerran ole mitään ohjattavaa, jos sä ohjaa mitään. Joo, ja sitten toinen, just näin, katseella seurausministeri. Mutta siis niin kun, tässä tulee se kysymys nyt, kaksi asiaa, että jos me mietitään, että mitkä teemat on politiikan kuumia teemoja tällä hetkellä. Energia, raha, inflaatio, soten tehokas organisointi, nämä on ihan muita kuin siltarumpujuttuja. Eli tämä niin kuin osaamisvaateet muuttuu politiikassa koko ajan. Ja sitten sit ehkä niin kuin se kysymys nyt, että tämän Fortumin ympäriltä, että mitä julkinen pitäisi omistaa ja kuinka. Mm. Ja jos ajatellaan, että eikö olisikin niin, että kannattaisi omistaa näitä niin kuin strategisia infrastruktuureita turvallisuuden takia? Ja sitten ei kannattaisi omistaa semmoisia niin kuin siivous- ja kadunlakaisujuttuja, koska niitä voi tehdä kuka vaan. Nyt me on niin kuin yksityistetty vääriä asioita. Niin, olisiko sitten parempi, että tuommoiset sähköjutut ja muut vedet ja näin poispäin, ei ne olisi mitään pörssiasioita, vaan se olisi valtio omistaja. Joo, ja se on toinen juttu sitten, että pörssi ja kansallinen turvallisuus, ja ne sopii pahuksen huonosti yhteen. Siis pörssi on hyvä tuottamaan omistaja-arvoa. Mm. Se on niin kuin pörssiyhtiön perustarkoitus, että se tuottaa arvoa osakkeenomistajalle. Mm. Ja sitten taas niin kuin sellaisen strategisen infrastruktuurin niin kuin tarkoitus on niin kuin taata turvallisuutta. Kyllä. Ja näiden sotkeminen, niin nyt me nähdään se, että se ei ole niin kuin ihan simppeliä. Jos Fortumilla ei olisi valtionomistaja ollenkaan, että se olisi yksityinen firma, ja se toimisi nyt niin kuin se on toiminut, se olisi mennyt konkurssiaat päivät sitten. Siellä on sanottu, että totta kai, siellä on tehty sellaisia hölmöksiä, että tuollaisen firman pitääkin kuolla ja tulee joku mutilalle. Joo, se on varmasti näin, että ilman tällaista niin kuin omistajaa, niin mutta ei ne varmaan olisi tehnyt myöskään sitten samanlaisia muuveja ilman tätä omistajaa. Sekin on juuri taas mahdollista ja hyvä toinenpäin. Mä oon joskus sanonut sitä, että jostain kumman syystä Herlin ja Antille ei käy tämmöisiä kämmejä. Se on niin kuin joillekin kävi, Nokialle kävi. Joo, kyllä. Mutta liiketoiminnassa on hirveän tärkeää se, että on se symmetria, että sulla on niinku mahdollisuus, mutta sitten sä niinku tunnet sen riskin. Silloin syntyy niinku viisasta liikkeenjohtoa, että kun sulla on nämä molemmat. Petri Roininen, kiitoksia vierailusta ja tosiaan tähän mennessä oikeistolaisin poliitikko, mutta en mä tiedä, ehkä tuo liberaalipuolueesta täytyy pyytää joku vielä, että vetäisikö ne susta vielä oikealta ohi, sitten katsotaan. Joo, sun kannattaa kysyä sitä. Me ajetaan tätä niin kuin pitkässä juoksussa sellaista OECD-tyyppistä valtiota, joka on selvästi nykyistä pienempi. Sano vielä muuten tähän näin, niin semmoinen
referenssivaltio maailmasta, minkä sä ottaisit? Missä asiat on hoidettu lähimmäksi sitä, mitä sä ajattelet? Niitä on useampia. Siis, mä oon erityisen viehättynyt aina ollut siitä, mitä Uudessa-Seelannissa tehtiin aikanaan. Käännettiin se valtio niin kuin toisen näköiseksi ja kasvuun. Ja sitten mulla on semmoinen niin kuin sisänäkymä tuohon. 25 vuotta seurannut sitä ruohonjuuritasot, miten Japanissa toimitaan. Me niin kuin helposti vähän niin kuin dissataan niiden kasvua ja kaikkea sellaista, mutta ne on pärjännyt hyvin. Ne on varakkaita ja ne yhteiskunta toimii ihan jäätävän hyvin. Mm. Ja Suomessa mun mielestä taas sitten, niin mun mielestä me ollaan vähän samanlaisessa tilanteessa Suomessa, missä niin kuin britit oli aikanaan, kun Margaret Thatcher tuli kuvioihin. Ja jotain sellaista niin kuin me tässä nyt kuulkaas tarvitaan. Viro. Muistan se, silloin Viron, kun Neuvostoliiton ikeestä pääsi irti, niin ensimmäinen pääministeri, jonka nimeä nyt tässä muista, mutta hän sanoi, että me ruvetaan kuuntelemaan semmoista miestä, jota vihattiin Neuvostoliitossa yli kaiken, ja se on Milton Friedman. Joo. Siis virolaisilla on sellainen onni, että ne pääsivät niinku tavallaan puhtaalta pöydältä aloittamaan, ja ne niinku katteli tuonne pohjoisempaan, ja ainakaan noita mokia me ei tehdä, ja ne on pitänyt sen maan tosi dynaamisena. Et mä luulen, että on täysin mahdollista, että tässä käy samalla tavalla kuin niin kuin aikanaan sotien jälkeen Suomi otti Ruotsia kiinni, ei koskaan niin kuin saavuttanut, mutta Viro voi tulla ottaa meidät kiinni ja mennä ohi. Et nyt niin kuin finanssikriisin jälkeen me on poljettu paikallaan, mutta Viron talous on kasvanut suunnilleen 50%. Kyllä. Petri Roininen, kiitos vierailusta. Kiitos.